Hyvää iltaa urheilusta. Leijonat kärsi kolmannen tappion MM-kisojen alkulohkossa mahtimaa Kanadaa vastaan. Jesse Puljujärven hyvä vire ei riittänyt. Suomen virheet siivittivät Kanadan voittoon. Suomen miesten jääkiekkomaajoukkue kärsi MM-kisojen kolmannen tappionsa, kun se taipui Kanadalle maalein 3-5. Leijonien näkyvin hahmo oli Jesse Puljujärvi, joka kunnostautui maalinteossa ja tulistui kanadalaispelaajan käsittelyssä. Edellisessä ottelussa shokkitappion Itävallalle kärsinyt Suomi sai hallitsevaa maailmanmestaria vastaan unelma-alun. Ottelu oli pelattu vasta 1,5 minuuttia, kun Jesse Puljujärvi vei Leijonat 1-0 johtoon. Kanadan junioritähti Connor Bedard otti tyhmän huitomisjäähyn ja Suomi rankaisi ylivoimalla. Valtteri Puustinen laukoi turnauksen avausmaalinsa Suomi 2-0 johtoon. Kanada toipui Suomen väkevästä alusta ja pääsi peliin mukaan. Dylan Cousins viimeisteli 1-2 kavennusosuman vartin kohdalla. Vain 1,5 minuuttia myöhemmin Kanada tasoitti, kun Brandon Tanev survoi kiekon maaliin hyvän vastaiskun päätteeksi. Toisessa erässä Puljujärvi hääräsi Leijonien ykköshahmona. Maalin kulmalta kiekko verkkoon ja Suomi 3-2 johtoon. Tunteet roihahtivat erän lopulla, kun Bowen Byram veti pelin kuuminta Leijonaa törkeästi haaroväliin mailalla. Byramille suihkukomennus ja Puljujärvelle 2 minuuttia väkivaltaisuudesta. Suomen johto kesti vajaan minuutin. Owen Powerin terävä rannenlaukaus yllätti Harri Säterin. Ottelu 3-3 tasalukemiin. Suomen hyvä yritys hiipui päätöserässä ja virheitä tuli liikaa. Kanada iski tehokkaasti paikoista. Brandon Hagel ja Kanada 4-3 johtoon. Kanada torjui Suomen tasoitusyritykset ja voitti ottelun 5-3. Suomi on nyt hävinnyt 3/5 alkusarjan pelistään. Joukkue tarvitsee pisteitä jäljellä olevista Tanska- ja Sveitsi-otteluista, jotta paikka puolivälierissä varmistuisi. Kaikki oli valmiin, pelattiin ja tiettiin, mitä se vaatii siinä, että jos halutaan voittaa. Siinä päästiin 2-0 johtoon, mutta sitten se vähän niin kuin mentiin vähän niin kuin siihen mukaan, siihen up and down peliin, että sitten kun siihen menee mukaan, ne on piru taitavia pelaajia, ja sitten kun ne saa ne paikat siitä, niin nehän rokotti. Se on ihan omissa käsissä tämä homma, että Tanska ja Sveitsiä vastaan ja pitää molemmat voittaa. Ei se ole, se on yksi peli kerrallaan ja kyllä täältä niin kuin sama asenne ja työmäärä ja miten pelataan viisikkona tänään, niin se pitää löytyä. Florida.